loistavaa sunnuntai-iltaa kaikille ja mutta tosi lämpöisesti tervetuloa te seuraamaan Kihniön Vapaa-seurakunnan Palmun sunnuntain iltatilaisuutta. Mun nimi on Rautalahden Manueli ja on hienoa, että saadaan viettää pieni hetki yhdessä Raamatun äärellä. Palmun sunnuntaina me aina muistellaan sitä hetkeä, kun Jeesus ratsasti Jerusalemiin ja kansanjoukot huusivat hurmoksissa, että Hoosianna, Daavidin poika. Ja uskonnolliset johtajat oli siitä harmissaan ja sanovat siitä Jeesukselle. Mutta Jeesus vastasi, että jos nämä ihmiset olisi vaiti, niin kivet huutaisi. Ja nyt kun mä lueskelin näitä tuttuja evankeliumin tapahtumia, niin mä kiinnitin huomioni erääseen sellaiseen kohtaan, joka alkoi puhuttelemaan mua voimakkaasti. Ja mä haluaisin jakaa siitä jotakin sulle. Nimittäin tämän tapahtuman jälkeen Jeesus lähestyi Jerusalemia ja hän joutui syvän liikutuksen ja murheen valtaan niin, että hän alkoi itkemään. Ja hän alkoi itkeen Jerusalemin kaupunkia ja hän näki etukäteen, mitä tuossa kaupungissa tulee tapahtumaan. Ja hän näki, elettiin vuotta 30 ja Jeesus näki jo vuoteen 70, 40 vuotta eteenpäin, kuinka vihollisjoukot tuli saartamaan tuon kaupungin ja tuhoamaan tuon koko kaupungin maan tasalle niin, ettei siitä jäisi kiveä kiven päälle. Evankeliumi on vain kaksi kertaa, jossa kerrotaan, että Jeesus itki. Ja palmusunnuntai oli toinen niistä kerroista. Ja sitten tässä Luukkaan evankeliumin kohdassa sanotaan syy, miksi Jerusalemille tapahtui edellä mainitulla tavalla. Jakeessa 44 Jeesus sanoo näin, sen tähden ettet etsikko aikaasi tuntenut. Mä haluaisin jakaa sulle jotakin tästä sanasta, etsikko aika. Monet poliitikot ja urheiluselostijat, niin ne käyttää tätä sanaa. Ehkä tietämättä sitä, että Jeesus ihmiskunnan historiassa käytti tätä sanaa ekan kerran ja lanseerasi sen. Esimerkiksi normaalisti, kun keväällä on lätkän MM-kisat, nyt ei valitettavasti ole, niin ei ole yhtä ainutta kevättä, kun mä oon seurannut kiekkoa, etteikö urheiluselostajat olisi maininnut tämän sanan etsikkoaika. Esimerkiksi Suomella on tiukka tilanne jotakin esimerkiksi Venäjän maajoukkuetta vastaan, ja selostaja sanoo, että nyt on Suomen etsikkoaika. Mitä hän tarkoittaa? Hän tarkoittaa sillä sitä, että nyt tämän pelin sisällä on yksi pieni ajanjakso. Ja se tulee olemaan ratkaiseva ajanjakso, jossa koko tämä pelin suunta voi muuttua. Mutta nyt kun Jeesus mainitsee tämän sanan etsikkoaika, niin hän tarkoitti ainutlaatuista ajanjaksoa, joka oli annettu Jerusalemin kaupungille, ja tuo kaupunki ei käyttänyt tuota annettua aikaa. Etsikkoaika on semmoinen ajanjakso, joka tulee jokaisen ihmisen kohdalle. Se tulee sun kohdalle, se tulee mun kohdalle, ja silloin tapahtuu niin, että ihmistä alkaa kiinnostamaan hengelliset asiat. Mediajätti BBC teki joitakin vuosia sitten massiivisen tutkimuksen, johon internetin välityksellä osallistui nyt kuulet aivan oikein 1,1 miljardia ihmistä eri puolilta maailmaa. Ja se kysymys kuuluu, että nimeä elämäsi piinaavin kysymys. Ja kaksi ylivoimaisesti esitetyntä kysymystä oli, onko Jumala olemassa ja mikä on elämän tarkoitus. Vuosia sitten mä olin Kuopiossa nuorisotyössä ja me uskovaisten opiskelijoiden kanssa tehtiin Kuopion yliopiston ruokasalin ovella haastattelu 300 oppilaalle. Ja meidän kysymys kuului, ennen kuin hän meni syömään, että jos saisit kysyä yhden kysymyksen Jumalalta, mitä kysyisit? Ja yllätys, yllätys, kaksi eniten esitettyä kysymystä olivat nämä samat. Onko Jumala olemassa ja mikä on elämän tarkoitus? Kaikkia ihmisiä kiinnostaa hengelliset asiat jossain vaiheessa elämää. Ja Jumala, joka teki aloitteen koko maailman syntien sovittamiseksi, lähettäessään poikansa Jeesuksen maan päälle, tekee aloitteen yhden ihmisen pelastamiseksi ja saattamiseksi takaisin yhteyteensä. Ja Jumala silloin aivan kuin koskettaa ihmisen kaipausta, joka on ollut olemassa ihmisen sisimmässä koko ajan,
Me ei olla vaan aina tietoisia siitä. Se on vaan monesti hautautunut monien muiden asioiden alle. Mutta sitten meidän elämään tulee tavalla tai toisella semmoinen aika, sellainen ajanjakso, että meitä alkaa kiinnostaa nämä asiat. Muistan, olin Kuopiossa nuorisotyössä aikanaan 7 vuotta ja siellä oli semmoinen nuorisoporukka, jossa oli useita nuoria tullut uskoon juuri muutama kuukausi aikaisemmin, ennen kuin me muutettiin mun vaimoni Elisen kanssa tuonne Kuopion kaupunkiin. Ja kun mä kysyin, että mitenkä te aloitte kiinnostua hengellisistä asioista, niin kaikki lähti liikkeelle siitä, että tuosta kaveriporukasta yksi tuli uskoon Jeesukseen, ja muut kaverit ympärillä alkoi katsoa, että mitä tolle tapahtui? Mitä se on saanut sydämeensä? Onko toi oikeasti totta? Onko toi kestävää? Ja sen kautta hekin kiinnostuvat hengellisistä asioista. Jonkun toisen kohdalla voi olla niin, että läheinen on hiljattain nukkunut pois. Ja yhtäkkiä sydämeen on tullut ajatus, että mitä sen jälkeen? Kun elämä päättyy, päättyykö se oikeasti vai onko sen jälkeen jotakin? Ja ihmistä alkaa sen kautta kiinnostaa hengelliset asiat. Mun yksi tuttu, hän oli rakkaan isoisänsä hautiaisissa ja kesken papin pitämä hautiaispuheen ja hän kävelee sieltä ison yleisön joukosta arkun viereen ja sanoo tuolle papille, mä haluan saada sen saman uskon Jeesukseen, mikä mun isoisällä on. Ja siinä hetkessä hän sai tulla uskoon. Jonkun kohdalla on niin, että kaikki on tosi hyvin. Silti sydämessä tuntuu siltä, että jotain ratkaisevaa puuttuu. Vuosia sitten tapasin erään pastorin nimeltä Seppo Kohvakka. Oli musiikkimiehiä ja hän on nyt jo taivaassa Jeesuksen luona. Ja kun tutustuttiin, niin mä kysyin, että Seppo, miten sä kiinnostuit hengellisistä asioista aina? Ja hän sanoi, että se oli erikoinen asia. Hän oli kävelemässä kaupungilla ja hänelle tuntematon henkilö tuli häntä vastaan. Tervehti ja jätti hengellistä luettavaa. Ja siinä oli aika dynamite-teksti siinä julkaisun kannessa. Siinä olikin tämmöinen teksti. Mitä ihmisen tarvitsee tehdä joutuakseen kadotukseen? Sitten oli iso kysymysmerkki. Ja luki isolla, ei mitään. Ja se lause, se etukansi, kosketti hänen sydäntään niin, että hän päätti, että hän haluaa ottaa selvää näistä hengellisistä kysymyksistä. Eräs nuori sanoi mulle, että hänen hengellinen etsintänsä alkoi siitä, kun koulun uskonnon opettaja kertoessaan evankeliumia Jeesuksen rististä, Jeesuksen kuolemasta, Jeesuksen ylösnousemuksesta. Ja sen jälkeen hän sanoi oppilailleen näin, kestäisikö valhe 2000 vuotta? Ja se sanoi, että tämä kysymys jäi soimaan hänen sydämeensä. Ja hän päätti ottaa selvää, että onko Raamatun sanoma totta. Mä muistan omasta kokemuksesta. Jos joku olisi sanonut mulle, kun mä täytin 18, että Manuel, vuoden päästä saat uskossa Jeesukseen, niin mä olisin varmaan nuorena silloin sanonut, että tätä ei voisi vähempää kiinnostaa. Mutta sitten tapahtui 2 asiaa. Ensimmäinen oli se, että mulle tuli vakava verenmyrkytys ja mä selvisin siitä. Ja sitten toiseksi mun äidin isä, joka oli mulle tosi läheinen ja rakas, niin hän nukkui pois. Nämä 2 asiaa lähekkäin. Sai mut 18-vuotiaan nuorukaisen miettimään elämän isoja kysymyksiä paljon syvemmin. Ja siitä lähti liikkeelle mun elämässä etsikkoaika. Vaikka mulla oli ulkoisesti kaikki tosi hyvin, niin silti mä koen mun sydämessä ja sisimmässä, että jotain puuttuu. Etsikkoaika on siitä merkillinen ajanjakso, että sitä ei tiedä kuinka kauan se kestää. Se voi kestää päiviä, se voi kestää viikkoja, jonkun kohdalla se voi kestää jopa vuosia. Mutta se on tosi ratkaiseva aika ihmisen elämässä, koska silloin kun Jumala kutsuu, niin silloin ihminen voi tulla Jumalan yhteyteen. Silloin kun Jumala on herättänyt ihmisen ja sisimmässä mielenkiinnon itseään kohtaan, niin silloin ihminen voi tulla ja on kykenevä tekemään sen ratkaisun, että mä haluan luovuttaa mun elämäni Jeesuksen käsiin. Jeesus itse sanoi Johanneksen evankeliumissa, että ei kukaan voi tulla hänen luoksensa, ellei taivaallinen isä häntä vedä. Mä muistan, mä olin itse 19, kun mä sain löytää yhteyden Jeesukseen. Ja meillä seurakunnassa tuolla Pohjanmaalla, niin meillä oli semmoinen tapa, että meillä oli bussi. Ja me ajettiin se
kutsuttiin tietovabussiksi, niin joka perjantai aina kaupungin keskusta. Me oltiin Pietarsaaressa ja Kaustisella vuoro viikonloppuisin. Kaustisella oli pari sellaista nuorta, jotka jäi lähtemättömästi mun mieleen. Heillä oli valtava mielenkiinto. He tuli joka perjantai sinne ja heillä oli suuria kysymyksiä Raamatusta ja miten voi tulla uskoon. Voiko oikeasti saada kaikki synnit anteeksi? Mistä tietää, että onko elämää kuoleman jälkeen? Heillä oli kaikkia elämän suuria ja pienempiä kysymyksiä. Niihin me yhdessä sitten katsottiin Raamatun äärellä vastauksia. Ja sitten erään kerran, kun oli kuukausi jo kulunut, niin mä yhtäkkiä havahduin, että hyvänä aikaa, että näitä nuoria ei ole näkynyt enää moneen viikkoon täällä. Ja mä lähdin kävelemään siinä perjantai-iltana Kaustisen katuja ja sitten huomasin muutaman auton siellä torin nurkalla parkissa ja katsoin ilokseni, että hei, tuollahan ne pari nuorta tyyppiä on. Ja menin koputtaa auton lasiin ja moikkaamaan, että moro, miten menee. Toinen heistä veivas rauhallisesti etulasin auki ja tuntui siltä, että meidän välillä olisi ollut puoli metriä jäätä. Ei minkäänlaista mielenkiintoa, ei minkäänlaista yhteyttä. Ja mä ihmettelin nuoressa sydämessäni, että mitä on tapahtunut. Ja myöhemmin Raamattua lukiessa mä ymmärsin, että se ajanjakso, joka heillä oli ollut, ne ei ollut tohtinut ottaa sitä askelta, että he olisi tosissaan lähtenyt seuraamaan Jeesusta. Ja nyt se ajanjakso, jota Jeesus nimittää etsikkoajaksi, oli mennyt heidän kohdallaan siinä tilanteessa ohi. Silloin kun ihminen kokee, että Jumala kutsuu ja nämä asiat kiinnostaa, niin silloin sun sydämessä käydään tosi isoa kamppailua. Mä muistan sen omalla kohdalla, tuntuu, että mua niin kuin revittiin kahteen suuntaan. Pala minusta halusi jatkaa niin kuin ennenkin ja toinen osa minusta halusi päästä selville, että onko Jeesus oikeasti totta. Jotenkin aikoja sitten kuulin media-evankelistasta nimeltä Hannu Haukka. Hän kerran luki maailman kuulua Time-lehteä, jossa oli artikkeli siihen aikaan maailman kaikkien aikojen parhaasta sakkipelaajasta Garri Kasparovista. Ja kun Hannu luki tuota julkaisua, niin hän mietti mielessään, että jos hän joskus tapaisi matemaattisesti näin älyttömän lahjakkaan miehen, mitä hän osaisi sanoa tuolle miehelle. Siitä kuului joitakin aikoja eteenpäin ja hän oli valmistelemassa isoa media-evankelioimistapahtumaa Venäjällä. Ja hän istui arvovaltaisessa seurueessa eteellä. Ja yhtäkkiä hän havahtuu, että hyvänen aika, hänen vieressään istuu tämä mies, Garri Kasparov. Ja kun hän juttelee siinä muutamia asioita ja hän tietää, että tuo keskustelutilanne ei ole kovin pitkä, niin hän rukoilee mielessä, että Jeesus, anna mulle sellaisia sanoja, jotka jäis lähtemättömästi tämän shakkimestarin mieleen. Ja sitten hän saa sanat ja sanoo lopuksi Garri Kasparoville. Garri, muista, musta ja valkoinen taistelevat sinusta. Anna valkoisen voittaa. Voit olla varma siitä, että shakkimestari muistaa nämä sanat koko elämänsä. Niin kuin aluksi mainitsin, evankeliumissa on vain pari kohtaa, jossa mainitaan, että Jeesus itki. Ja silloin kun Jeesus itkee, niin silloin ollaan käsittämättömän suurien asioiden äärellä. Jeesus itki ja tunsi todella syvää murhetta Jerusalemin asukasten puolesta sen tähden, että he olivat ohittaneet sen ainutlaatuisen aikaikkunan, jonka Jumala oli heille antanut. Hän itki sen tähden, että Jerusalem jätti sen silloin käyttämättä muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta. Jumala voi antaa jopa kokonaiselle kansakunnalle aivan erityisen etsikkoajan. Tässä me nähdään, että Jumala voi antaa etsikkoajan kaupungille, Jumala voi antaa etsikkoajan yksityiselle ihmiselle ja Jumala voi antaa etsikkoajan kokonaiselle kansakunnalle. Reilu 80 vuotta sitten Suomessa oli talvisota ollut noin viikon käynnissä. Meidän presidenttimme Kyösti Kallio kehotti koko Suomen kansaa kääntymään Jumalan puoleen. Ja Suomen kansa tarttui siihen. Ja lukemattomissa kodeissa polvistuttiin ja pyydettiin Jumalan armoa ja apua.
Ja uskon näin, että ei ollut varmasti montaa sydäntä tai montaa kotia, jossa ei olisi koko sydämestä käännytty Jumalan puoleen ja pyydetty, että Jumala armahda meitä ja auta meitä. Ja Jumala kuuli ja Jumala kuulee. Se etsikkoaika, mikä oli meidän kansalla silloin, niin me tartuttiin siihen. Ja me saatiin kokea Jumalan yliluonnollinen apu aivan ylivoimaisen vihollisen edessä. Ja tapahtui talvisodan ihme niin rintamalla kuin myös kotirintamalla. Maailmankuulu evankelista Billy Graham sanoi aikanaan näin, että saadaksemme kansakunnan takaisin jaloilleen, meidän täytyy ensin laskeutua polvillemme. Ja mä uskon näin, että tämä ajanjakso, joka meillä nyt on Suomessa, koko meidän yhteiskunta on pysäytetty. Ja lukemattomissa muissa maissa ja kansakunnissa on sama tilanne. Ja nyt me ollaan semmoisessa aikaikkunassa, semmoisessa ajanjaksossa, jolloin meillä on mahdollisuus miettiä elämän todella syvällisiä ja kaikkein tärkeimpiä asioita. Jumala kutsuu sua yhteyteensä. Jumala haluaa voittaa sut takaisin yhteyteensä. Se aika on etsikkoaika. Se on Jumalan antama aivan erityinen aika ja ajanjakso sun elämään. Mä rohkaisen sua. Älä kulje sen ajanjakson ohitse, vaan lähde koko sydämestäsi seuraamaan Jeesusta. Jumala oli luonut jokaisen meistä elämään yhteyteensä. Ja jokaisen meidän sydän on levoton, kunnes me löydetään takaisin hänen yhteyteensä. Ja tuo yhteys löytyy vain ja ainoastaan Jeesuksen Kristuksen kautta. Raamattu sanoi näin: etsikää Herraa silloin, kun hänet löytää voidaan. Huutakaa häntä avuksi, kun hän läsnä on. Jumala on tänäänkin, tässä ja nyt, vain sydämestä lähtevän rukouksen päässä sinusta. Sä voit tänään löytää takaisin Jumalan yhteyttä. Mä en tiedä mitään niin hienoa kuin elää elämää Jumalan yhteydessä. Tän viestin tänä palmusunnuntaina mä haluaisin välittää sulle ja mä haluan vielä pienen hetken rukoilla yhdessä sun kanssa. Jeesus, kiitos tästä hetkestä. Kiitos siitä, että sä annat etsikkoajan erityisen aikaikkunan meille pienille ihmisille, paikkakunnille, jopa kansakunnille, Jeesus rakas. Kiitos siitä, että sä kutsut jokaista meistä omalla ajallasi ja omalla tavallasi, aivan kuin pysäytät meidän elämän niin, että me huomattais, mitä meiltä puuttuu, ja me huomattais, kuinka paljon sä oot tehnyt meidän puolesta, ja me saatais se käsittämätön armo, että me voitais kääntyä koko sydämestämme sun puoleen, Jeesus. Kiitos siitä, että siunat jokaista, joka seuraa tätä tilaisuutta ja näet jokaisen sydämen ja henkilökohtaisen elämäntilanteen juuri nyt. Jeesus, mä rukoilen erityisesti niiden puolesta, jotka omassa sydämessään kokee isoa kamppailua siitä ja miettii, että uskallanko lähteä seuraamaan Jeesusta? Uskallanko lähestyä häntä koko sydämestä? Jeesus, mä rukoilen näille ystäville rohkeutta tässä hetkessä niin, että he voisivat tehdä elämänsä tärkeimmän päätöksen ja ratkaisun. Pyytää, Jeesus, anna mun kaikki synnyt anteeksi ja anna mulle usena. Jeesus, mä rukoilen Kihniön rakkaan paikkakunnan puolesta ja rukoilen ja pyydän, että anna tänne siunauksen aika, hengellisen heräämisen aika. Kiitos Jeesus, että siunaat meidän kansaamme ja auta niin, että me voitaisiin kansakuntana kääntyä sun puoleen. Etsimään sun kasvoja yhdessä rukoilla sua. Ja Jeesus, mä rukoilin ja pyydän, että anna meidän rakkaalle Suomen maalle aivan erityinen etsikon aika. Kiitos siitä, Jeesus, että sä siunaat, sä autat ja me pyydetään, että sä varjelet tämän koronavirustilanteen aikana, Jeesus. Kosketa parantavalla kädelläsi ja anna ihmeellinen armosi ja apusi lapsille, nuorille ja varttuneemmille.
siunaa ja varjele erityisesti riskiryhmässä olevia ystäviä. Kiitos Jeesus, että ollaan saanut viettää tämä pieni hetki sun ikuisin sanan äänen. Aamen. Väsyneet maan, väsyneitten satama hän kuljettaa. Kuulkaa masentuneet maan, teidän kyynelenne talteen korjataan. Kun taivas laulaa, meidän sieluissamme soi, kun taivas itkee. Lohdun helmet pisaroi, kun taivas hymyilee. Meidän nauruissamme kaipuu, kaikuu ilmoille kaisoo. Kuulkaa hiljaiset maan. Ylöspäin me saamme katseen kohottaa. Kuulkaa langenneet maan. Teitä vastaan hän ei nosta sormeaan. Kun taivas laulaa, meidän sieluissamme soi. Kun taivas itkee, lohdun helmet pisaroi, kun taivas hymyilee. Meidän naurussamme kaipuu ilmoille kaisoo. Kuulkaa vähäisimmät maan. Teitä rikkain tahto pitää aarteenaan. Kuulkaa unohdetut maan. Teistä yhtäkään hän ei voi unohtaa. Kun taivas laulaa, meidän sieluissamme soi. Kun taivas itkee, lohdun helmet pisaroi, kun taivas hymyilee. Meidän naurussamme kaipuun kaikuu ilmoille kaisoi. Kun taivas laulaa, meidän sieluissamme soi, kun taivas itkee. Lohdun helmet pisaroi, kun taivas hymyilee. Meidän naurussamme kaikuu ilmoille kaisoo. Olen Peltosen Niko, nykyinen kihniöläinen, opettajana tuossa paikallisessa yhtenäiskoulussa ja naimisissa ihanan naisen kanssa. Asutaan tuolla Myllykylän perällä. Kihniöllä asuminen, niin se on erilaista. Se on mukavaa, se on lepposta. Ja pikkuhiljaa ollaan alettu niin kuin tottumaan tähän kihniöläisyyteen. Ei ollut mikään helppoloikka tuolta kaupungin sykkeestä tulla tänne maaseudulle, missä ihmisiä on pikkusen vähemmän. Tykkään kuule harrastella vähän kaiken näköistä. Tällä hetkellä voi aika kovin kortilla, niin sanotaan näin, että mä oon harrastellut tota remonttihommia ja harrastellut vähän työntekoa ja sitten myöskin oon harrastellut vähän metsästystä ja tämmöistä näin ja koittanut pikkusen puntilla käydä aina silloin, kun on näiltä muilta harrastuksilta ehtinyt. Kyllä kihniöläiset
lapset ja nuoret, niin ne on ihania. Kyllä mä tykkään. Kyllä niissä on semmoista elämän iloa ja semmoista jotakin vanhanaikaista, sanotaan niin vaikka näin, verrattuna ihan sitten tommosiin city-ihmisiin, niin vaikka ei minulla ole mitään heitä vastaan, mutta nämä ihmiset täällä muistuttaa niin paljon itseä. Joo, Karviasta on tosiaan kotoisin, niin kuin jo taisin tuossa alussa mainitakin, vai mainitsinko. Ja lapsuus siellä oli auvoista aikaa, sanotaan näitä. Meillä oli 3 poikaa ja kaiken näköistä tuli temuttua ja touhattua siinä veljesten kesken. Ja sitten tietysti kaikki naapurimukulat oli siinä kanssa ja rällättiin autoilla ja tehtiin kaikkia. Joku voi sanoa, että pikkusen pahuuksia, mutta ihan hyvän maun rajoissa. Ja nuoruus, se oli vähän semmoinen niin kuin erilainen, sanotaan näin, kun uskossa halusin kuitenkin olla ja elää ja pysyä. Ja siellä ei juurikaan uskovaisia nuoria Karviassa ollut. Niin se oli semmoista, sanotaan, että haasteellista aikaa myöskin. No mun hengellinen herääminen, mä en varsinaista uskoontuloani muista, mutta sanotaan näin, että nuo hengelliset asiat alkoi niin kuin syventymään siinä 5-16 ikävuoden tienoilla. Ja alettiin tuon Annalla Vellun kanssa, tämän Kihniön Kurkon kanssa, käymään nuorten illoissa vähän muuallakin. Ja tavallaan niin kuin haettiin sitä semmoista niin kuin hengellistä sisältöä elämään. Ja onneksi haettiin sitä oikeista paikoista. Uskovaisena nuorena Karviassa sanotaan, että melko haasteellista. Kyllä se koetteli ja ei se mitään herkkua ollut, koska niitä uskovaisia kavereita ei ollut oikeastaan juurikaan ketään, niin kyllä se oli yksinäistä. Ja sitten kun ei tietenkään halunnut mennä niin kuin näihin ei-uskovaisten keimeihin mukaan, sillä lailla kun halusi elää Jumalalle elämäänsä, niin siihen ei oikein se viinan kanssa läträäminen ja muut tämmöiset sopinut. Niin kyllä se oli välillä yksinäistä. Joo, vaimoni Kirsin ensimmäisen kerran varmaan tavannut täällä Kihniössä jossain telttajuhlilla, mutta sitten rakkaus leimahti tuommoisena lukioikäisenä. Ja sitten siitä meni hetken aikaa, muutettiin kumpikin tahoillamme Jyväskylään ja sitten siellä treffattiin ja siitä se sitten lähti. Me ollaan oltu naimisissa nyt vuodesta 2015. Joo, me muutettiin sillä lailla, että minä muutin Savonlinnaa jossain vaiheessa elämää opiskelemaan tätä opettajatouhuja. Ja sitten Kirsi muutti kans Savonlinnaan tekemään parturikampaajan töitä. Ja sitten Savonlinnasta eksyttiin Poriin. Ja opinnot jatkui mulla Raumalla ja Kirsillä alkoi sitten opinnot siinä Porissa. Ja sitten Porissa asuttiin 3 vuotta. Ja oltiin siellä vapaaseurakunnan nuorityössä mukana ja sitten sieltä päädyimme tänne Kihniöön. Tulevaisuuden suunnitelmia on sen verran, että ajateltiin pysyä täällä Kihniössä. Ja viljellään tuossa maata ja palvellaan seurakunnassa ja yritetään elää semmoista maalaiselämää, mukavaa maalaiselämää. Se olisi niin kuin haaveena. Ja tietysti niin kuin ne hengelliset haaveet on myöskin, että sais olla niin kuin Jumalan valtakunnan työssä mukana tavalla tai toisella. Sen verran haluaisin jättää terveisiä kaikille, että kun tämä korona-aihe on nyt päällä ja varmasti on niin kuin monella semmoista pelkoa ja huolta ja murhetta, mikä on ihan luonnollista läheisistä ja itsestä, niin Raamattu kuitenkin kehottaa meitä olemaan pelkäämättä, pysymään vahvoina ja olemaan rohkeita. Ja se mainitaan siellä 365 kertaa, näin olen kuullut, eli ihan vuoden jokaiselle päivälle oma elää pelkää. Ja tuossa joku päivä luin Joosuan kirjaa, siellä mainittiin hienosti semmoinen asia, että kun Joosua oli jakanut tätä Jumalan lupaamaa perintöosia sitten näille heimoille, ja, niin siellä ihan lopussa sanotaan niin, että Jumala ei jättänyt niin kuin täyttämättä yhtäkään lupausta, mitä hän oli Israelin kansalle luvannut. Sekä heidän isillensä että sitten
sitten heille. Eli Jumala tulee ja pitää ne lupaukset, mitä hän on meille luvannut, ja hän todellakin täyttää ne ihan kaiken. Ja hän on luvannut pitää meistä huolen, joten hän pitää.